No niin, jatketaan tarinaa. Meillä on tiukka. Me ollaan Panun kanssa valmistelemassa koko päivän koulutus tästä aiheesta, niin meillä oli jännä puristaa tämä kaikkein ydinmäisin osuus tähän kahteen settiin. Part 2 mennään vähän asetustenhallintaohjelmistojakelun inventaarioraportit, mitä siellä oikeasti käytännössä tehdään. Mutta tämä on nyt semmoinen mielenkiinto, kun Intune on ollut niin pitkään. Niin, nythän tässä on sellainen asia, mitä niin kuin joku ehkä tietää, että Intunessa on niin kuin oma agentti. Siellä on niin kuin oma Intune-agentti, jolla sä pystyt asentamaan sen Intune-klientin koneeseen, ja sitten sä saat tehtyä tiettyä hallintajuttuja. Sä saat niin kuin inventointeja, ja sä pystyt ajamaan nyt sitten XCMS siitä siihen koneeseen, tekemään softajakelua. Ja sitten meillä on tämä Windows 10 MDM-rajapinta pohjautuva hallinta, joka ei vaadi mitään käyttöjärjestelmän lisällä olevaa juttu. Ja tässä on niinku se ongelma, että tämä Intune klientissa on ollut sillä tavalla, että siinä ohjelmistojakelu on ollut parempi. Siinä pystytään niinku ajamaan Excelia, pystytään ajamaan MSI, jos on niinku useampia tiedostoja, kun MDMS on vain ja ainoastaan yksi MSI. Nyt meillä on Panu jäänyt pieni typo. Tuota Exceä ei ole. Joo, sitä ei ole, vaan se on, pitää korjata toi. Tuo vain pois. Single MSI. Ette näe tuota Exceä. Noin, hyvä. Hoidettu. Ja sitten täällä on vielä niinku remote assistanssilla ollut niinku TeamViewerilla. Mutta tässä on niinku se ongelma, että älkää käyttäkö tätä Intune-klienttia. Se on, jos ei se ole kuollut, niin se aika ainakin haisee pahalta. Siis Microsoft on ihan suoraan sanonut, Windows 10, älkää käyttäkö Intune-klienttia, se on MDM-hallittu. Ja siellä on ne kaikki, itse asiassa te ette saatto vanhan klientin kautta olisi tehty nyt hallintajuttu MDM ja muita. Niin, eli se on käytännössä tarkoittu legacy-käyttöjärjestelmä, eli sitä kuolevaa Windows 7-hallintaa varten. Ja Microsoft ei ole tähän niin kuin Intune-agenttiin tehnyt kahteen vuoteen varmaan mitään uutta. Ja mitään siihen ei tule. Itse asiassa, että jos asennat tuon agentin, niin sä et näet tuolla uudella portaalla näitä laitteitakaan. Mutta suurin juttu, tämä Exe-tuki, niin nyt me ollaan saamassa tänne jotain juttuja, että me pystytään sillä Intune-agentilla. Kun me voidaan ajaa Exe, siis mitä työasemahallintaan? Komentojen ajamista työasemissa, palvelimissa, palveluissa, jollain tavalla hallitusti. Ne tekee ne komennot, siis mitä ikinä konfiksia asentaa sovelluksia muita, kun me saadaan ajettua komento, me voidaan tehdä mitä vaan. Ja siihen onneksi kyllä vastaus, Panu pääsee jopa näyttämäänkin sitä. Panu roisto pääsee näyttämään. Mä en pysty näyttämään, koska vain Panulla on se olemassa, vaan oliko se näin päin. Näin. Mutta toi oli semmoinen mindsetti. Me ollaan MDM-hallitusmaailmassa. Mikä se MDM nyt sitten onkaan? No itse asiassa, jos me mennään katsomaan suoraan Intunen asetuksia, asetusten hallintaa, nyt jos me mennään siis Portal Azure-komiin, käynnistetään täältä Intune, mennään Device Configuration, kuulostaa konfiguraatiolta, meillä on Profiles. Profiles on niitä asetusprofiileja, ja mulla on nyt täällä kaikennäköisiä profiileja, mutta täällä on sellainen valmis asetuspohja. Mulla se on Windows 10 Baseline General, olen nimennyt sen sillä tavalla. Ja jos katsotaan niitä asetuksia, mitä täällä löytyy, niin täällä on iso joukko se Windowsin asetuksia, jotka on tehty tähän graafiseen käyttöliittymään. Nyt voisi niin kuin mieltää vanhassa maailmassa vähän kruppolisyn näköisiä asetuksia, mutta no, voi jotain säätää kruppolisynkin puolelta, mutta nämä on siis MDM kautta hallittavia asetuksia. Ja tämä on nyt se, kun aikaisemmin tämä mainittiinkin custom uri, voidaan säätää mitä vaan, kun tehdään semmoisia tekstistringejä ja syötetään sinne. Niin Intunessa on tehty moni asia suoraan tähän käyttöliittymään. Ja täältä löytyy itse asiassa semmoisia asioita, joita ei välttämättä muuten olisi MDM puolelta huomannut säätää. Tai niitä olisi ehkä joutunut hetken aikaa kaivamaan. Esimerkiksi me voidaan säätää täältä starttivalikon startlayouttia, lukita se. Tämähän on ollut perinteinen juttu, että me halutaan startlayoutti säätää jollain tavalla. Mutta tästä kun mennään tätäkin listaa alemmaksi, niin täällä on valmiina esimerkiksi, että mitä valintoja me halutaan, että siellä startissa näkyy. Ja itse asiassa todennäköisesti
nopeammin te olisitte tätä kautta huomannut, että meillä on tämmöisiä konfigurointimahdollisuuksia kuin lukemalla sitä MDM-dokumentaatiota, joka oli, onko se panu 2 vai 3 000 sivua kaikkinensa. Eli täällä on suoraan tehty, ja nyt kun me päästään siihen käyttöönottovartissa, niin asetusten konfigurointi, toinen vartti, kun me käydään läpi kaikki nämä baseline-asetukset, selkeä meillä on perusasetukset konfiguroitu. Windows siinä ehkä menee enemmän kuin se vartti, mutta niin kuin, tämä on tämmöinen suhteellinen vartti. No suhteellinen vartti, koska tuo baseline tekee siis ehdottaa jotain. Siinä on semmoinen. Toki näitä voi mennä pidempikin aika. Windows Defenderi. Tuolta nyt halutaan todennäköisesti kytkeä päälle suunnilleen kaikki, koska me halutaan tietoturvaa. Tämä on hyvin, hyvin helppoa. Taustalla menee MDM-omauriasetuksia siellä, mutta tässä se menee vain nappia painamalla. Telemetriaa, mitä ikinä halutaankaan. Jos mennään sitten vähän tänne tietoturvan puolelle, niin mulla taisi olla täällä Endpoint Protection. Katsotaan, oliko mulla täällä mitään... Windows Encryption, täällä me päästään säätämään BitLockeria, ihan uusi juttu, tai suhteellisen uusi juttu, ei uusin uusi juttu, mutta me voidaan sanoa koneelle, että salaa levysi. Itse asiassa Intunesta se on tullut tavallaan toistakin kautta, mutta me päästään hallitsemaan sitä enemmän. Ja tähän on itse asiassa tulossa, vielä Igniteissakin kerrottiin, niin tulossa paljon lisää asioita tähän Endpoint Protectionin puolelle. Muun muassa palomuurin säätäminen. Joo, palomuuri on ihan uusi juttu, se on niin kuin tällainen. Mutta se, että meillä on monia asioita, ne on valmiiksi tehty, klikataan päälle pois. Toki täällä on nyt sellainen, pitää sitten muistaa, kun täällä on esimerkiksi asetus Enable Not Configured. Jos te säädätte jonkun Enable ja te haluatte sen pois, niin sitten voi olla, että joudutte tekemään custom oma urilla tuon saman komennon blokki tai se, että miten se sallitaan taas. Täällä on Enable Disable. Eli siinä mielessä osa näistä tässä käyttöliittymän näkökulmasta voi olla, että sä et saa palautettua. Mutta me saadaan kyllä taustalla tehtyä se paluukonfigurointi siellä. Et tässä on tämmöinen perussetti, millä me päästään nopeasti alkuun. Sen jälkeen me voidaan täällä, toki on varmenteiden jakelu, verkkoprofiileit, mitä muuta täällä on. Mutta toi on mun mielestä, mä oon löytänyt muutaman jutun tuolta esimerkiksi sille, että mä en ollut huomannut dokumentaatiosta, se löytyikin tästä Intunen konsolin kautta. Hyvin, hyvin helppo käyttöönotto. Päästään nopeasti liikkeelle. No se, mitä siellä taustalla nyt tapahtuu, me käytetään. Me ollaan puhuttu MDM, Mobile Device Management. Ehkä voisi miettiä Modern Device Management. Me ei puhuta enää mobiililaitteista, koska nyt me hallitaan johon täysverisiä PC-laitteita. Tässä on itse asiassa ihan, tämä oli hyvä linkki. Tuossa on tuommoinen MDM-PDF, kun luette sen läpi nyt tuossa iltapalaksi, niin aamulla tiedätte tosi hyvin, mitä siellä on. Se oli, mä en muista, oliko se 3000 sivua. Siellä on siis Microsoftin web-sivulta vedetty kaikki yhteen PDF, plus siellä on linkkejä. Kertoo siitä, että sitä dokumentaatiota siihen MDM-rajapintaan asetuksiin on todella paljon. Nyt ei voi syyttää Microsoftia siitä, että ei olisi dokumentoitu. Nyt ongelma on löytää se informaatio. Lisäksi tässä on myös se asia, mikä on hyvä muistaa, että se toiminnallisuus, mitä toi MDM-rajapinta tänä päivänä tarjoaa Windows 10-laitteissa, niin se on hyvin laaja ja kattava. Ja nyt sitten Microsoftilla on se ongelma, että mitä kaikkea siitä on esimerkiksi Intuneen vielä näytetty, niin se on aika pieni alijoukko. Siellä on aika paljon sellaisia asioita, jota ei voi tehdä tuolla nätillä graafisella käyttöliittymällä, koska ne alkaa tekemään sitä niin kuin aina niitä, mitä niin kuin porukka eniten haluaa. Ja jos ne kaikki sinne laitettaisiin, niin on se kiva panna, niin kuin näitä on asetuksia 500 asetusta, no lähdetäänkö näitä laittaa. Ja sen takia siinä myös tarkoitus on, että sinne ei niitä kaikkia lähetä varmaan ikinä laittamaan. Ei tule niin kuin kruppolisyy IE-asetuksiin se 1600. Tosi, nyt on IE-asetuksia tuotu kruppolisystä MDM-puolelle. Se onkin mielenkiintoinen. Mutta se, mitä tässä on puhuttu, mä mainitsin jossain vaiheessa kevyemmin hallittu tai kevyesti hallittu, niin nyt tämä on taas tämmöinen sana, siis se on niinku tarkoittanut aikaisemmin sitä, mutta jos me mietitään MDM-rajapintaa ja sen suhdetta Active Directory, niin kuin NS-perinteiseen full-hallintaan, niin tämä on mielenkiintoinen kohta. Tuleeko meillä MDM-hallinta menemään niin pitkälle kuin AD-gruppa olisi tässä ja sen muu? No ei varmaan ihan tonne laitaan asti, koska ei välttämättä tarvitse mennä. Mutta meillä on monia asioita, jotka nyt on jo vain MDM-rajapinnan kautta konfiguroitavissa. Ja siellä voidaan tehdä semmoisia asioita, mitä ei voida tehdä taas gruppa olisilla. Siellä on mielenkiintoisia
dynaamisia asetuksia ja muita. Niiden konfigurointi toki voi olla vähän haasteellista, siis että saadaan se syntaksi, koska sitten voi olla, että me joudutaan antaa sinne ihan XML tai muut, missä kerrotaan, että me halutaan tämmöisiä asetuksia. Mutta se, että tämäkin kalvo lightweight, niin kyllä me ollaan siirtymässä tänne full controlin puoleen tässä pilvihallitussa mallissakin. Eli siinä mielessä tämä on hyvä mindsetti. 8-10 tuli mielettömästi lisää toiminnallisuuksia MDM-rajapintaa, ja se, että meillä on sekä nämä PC-t ja myös ne mobiililaitteet siellä. Tosin nyt se oli hyvä kyllä, Panu, joo, mä katsoin, niin nyt Microsoft ilmoitti, että se Windows 10 mobiili on vähän huonolla hapella, joo. Mutta ei se haittaa, koska meillä on Windows 10. No se, miten me saadaan niitä asetuksia nyt sinne koneisiin sitten kirjoitettua, tehtyä, niin siis Intune, MDM-rajapinta, se olisi natiivitapa, se on helppo, mutta me voidaan konfiguroida MDM-rajapintaa myöskin Config Managerilla, me voidaan provisiointipaketti tehdä, provisiointipaketti voi mennä koneeseen tuplaklikkaamalla, tai me voidaan asettaa tai asentaa se PowerShellillä, me voidaan asentaa niitä eri vaiheessa myöskin siinä käyttöjärjestelmää koneen asennuksen yhteydessä tai käyttöönoton yhteydessä, tai silloin, kun se kone on olemassa. Ja tämähän nyt tietenkin on se asia, että jos sulla ei ole sitä pilviä ollenkaan, ja sä löydät tuolta MDMssä joku asetuksen, ja sun pitäisi jollain tavalla saada, sitä varten näitä kannattaa tietää. Joo. Ja sitten PowerShelli. Eli sitten jos ei toi Config Manageri nyt suoraan käyttöliittymän kautta tee jotain, niin meillä on sitten siellä oma VMI Bridge-rajapinta, jolla me saadaan PowerShellillä tai importataan sitten se provisiointipaketti. Mutta se, että jos me katsotaan, mitä uutta 17.09 on, se mitä ne uutuudet näkyy monessa, kun mä mainitsin, että näkyy käyttäjällä, mutta pinnan alla, konepellin alla paljon, niin todella luja vauhti on päällä nyt siinä, mitä on ne hallinnan kyvykkyydet. 17.03, 17.09. Nyt tuli esimerkiksi 17.09 tuli palomuurin säätö. Nyt tämä kuulostaa taas tosi tyhmät, koska meillä on ollut tietyt jutut aina gruppolisipuolelle. Eli Microsoft on nyt joutunut tekemään duuni sen eteen, että saadaan se vanha konfiguraatiopuolen, gruppolisipuoleen muut, että saadaan ne tarvittavat asetukset MDM-hallintaan. Microsoft kysyy aina, että mitä teidän pitää pystyä tekemään. Okei, toi on siellä, toi ei ole, ne tuo sen jollain tavalla yhteensopivuuden. Mutta sen lisäksi sitten, että siellä on se vanha maailma, niin tehdään sitä uutta maailmaa. Tästä halutaan tehdä niin hyvä, että sieltä löytyy kaikki ne asetukset, mitä tarvii. VPN, Direct Accessin ikään kuin korvaaja, automaattinen VPN, softapohjainen VPN, autoconnecti. Office-asennukset tuli jo itse asiassa 17.03, me voidaan asentaa. Panu itse asiassa näyttääkin sen. Ja ota se poliisio vielä vähän alaspäin, koska siellä tulee nämä local policy security options. Siellä on kuitenkin jotain sellaisia, mitä monet haluaa laittaa. Eli meidän pitää pystyä tekemään ne asiat. Täällä jossain oli se, meillä oli se alkukalvo, oli siitä dual scan mode disaplointi, niin sekin täältä löytyy. Et täällä on paljon asioita. Halutaan varmistaa, että me voidaan tehdä kaikki tarpeellinen asia. Meillä on linkki sen takia tässä myöskin Microsoftin sivulla, että Microsoft tekee mielettömän hyvää työtä dokumentaation osalta. Nykyään löytyy todella hyvin, siellä on hyvin päivitetty. Sen takia näitä sivuja kannattaa lukea ja niihin kannattaa ja joutuu palaamaan myöskin. Ja tosiaan tämä MDM-puolen dokumentaatio, niin puhutaan tuhansista sivuista. Että kyllä siellä informaatiota löytyy. No se, mitä nyt päästään sitten niin yhteensopivuuden osalta, niin ADMX Backed Policies tuli jo 17.03. Se, että me voidaan MDM-rajapinnan kautta konfiguroida gruppolisoasetuksia, niin on olemassa joukko gruppolisyjä, joita voidaan konfiguroida sen MDM-rajapinnan kautta. Se syntaksi on hieman haastava. Nyt taas se, että pystyy tekemään jotain, on sitten toinen asia, että miten se tehdään. Mutta sinne käytännössä annetaan se ADMX-template, vähän semmoinen sisältö, että nyt tämän asetuksen haluan säätää. Mutta pääasia on se, että me pystytään tekemään niitä asioita, että se ei jää siitä kiinni, että meillä ei olisi keinoa tehdä sitä asiaa. Tämä on yksi asia, mistä kun tarpeeksi huudettiin Microsoftille, niin Microsoft toteutti, että hei, tämä on teille tärkeä asia, me mahdollistetaan tämä. No se, mitä me tarkistetaan, että mitä asetuksia meillä on voimassa koneessa, niin tässä on ollut kaiken näköisiä erilaisia vaihtoehtoja. No, VMI-rajapinta, VMI-exploreri on ihan hyvä. WebM-testi, kuin moni käyttää WebM-testiä joka päivä. No, tuo VMI-exploreri on ehkä vähän helpompi. Tai rekkarista näkyy suoraan suunnilleen, miten ne on. Me ollaan voitu exportata noin
noi tota asetukset XML, mutta sitä varten on pitänyt sit kaivaa PowerShell, joka tekee asetuksesta sit raportista järkevän. No nyt 17.09 meillä on... Ei, unohtakaa toi kaikki äidiltä. Niin, nyt, koska nyt kaikki tämä, niin mikä oli vaikeaa, niin 17.09, jos me mennään settings-paneeli, accounts, sign-in options, täällä me mennään access, work or school, connectettu, Jodamiitti, Azure AD, info, täällä on sellainen nappi alhaalla kuin create report, se tekee meille raportin, joka ennen oli XML-muotoinen, joka nykyään on HTML-muotoinen, ja suoraan me nähdään täältä nyt sitten, tämä on hauska katsoa organisaatio, että on asennettu masennustikulla, niin täällä on tätä jänniä asetuksia. Tämä antaa suoraan raportin siitä, että mitä siellä koneessa tapahtuu, minkälaisia asetuksia siellä on, mistä ne asetukset tuli, provisioinnista tuliko sieltä Intunen kautta. Ja tämä kaikki sama tieto löytyy VMistä, rekisteristä ja muista, mutta tämä on nyt tuotu tämmöiseen helppoon malliin. Ja itse asiassa, jos me katsotaan jo suoraan, mitä tässä näkyy tässä käyttöliittymässä muutenkin, niin tämä kyllä näyttää esimerkiksi ne sovellukset, jotka tänne on jo asentuneet. Esimerkiksi lähetä etäpyyntö, mulla on CloudPrint, on MSI-paketteja, eli perinteisiä sovellusasennuksia. Tämä on taas se, että vauhti on kova, tämä paranee. Ja tämä on se pilvimaailma, pilvihallitun tavallaan se haaste, että nyt me halutaan aina uusinta. Me halutaan aina uusinta sen takia, että siellä on uusia ominaisuuksia, siellä on uusia hallintarajapintoja, siellä on uusia mahdollisuuksia. Toki siellä on käyttäjälle uusia juttuja, mutta meidän on niin kuin toistaiseksi me ollaan vielä siinä muodissa, että me halutaan aina sitä uusinta, koska se on aina niin paljon parempi, se on aina niin paljon lisää hyviä juttuja. Se, milloin me saavutetaan semmoinen tasapainotilanne, en tiedä, 2018-2019, mutta tämän kanssa ollaan selvästi kyllä siinä eturintamalla. Se on niin kuin selkeä. 17.09 oli taas niin monta juttu, että kyllä mä niin kuin itse odotan, että mä haluun sen. No sitten on tämä on niin kova juttu. Siis nyt tämä on se, kun meillä ei ollut Exe-tukea MDM-hallitussa laitteessa, niin nyt meillä on jotain vielä parempaa. Ei me tarvita mitään vanhoja Exe-juttuja, kun meillä on PowerShell. Eli nyt taas odotellaan hetki, että mulla on nyt niin kuin, tässä näkyy Intune Tenantissa nyt uusi hieno optio, että meillä on profiilit ja sitten sen alla on nyt PowerShell-skriptit. Ja nyt sitten tämä PowerShell-skriptit, niin tämä pitäisi tulla nyt sitten kaikkiin tenantteihin, niin oliko se lokakuun päivityksen yhteydessä, joka sitten kai on tuossa viikon parin sisään. Ja nyt se, mikä niin, tämä on hyvin, hyvin, hyvin simppeli tällä hetkellä. Panu, tämä on versio 1.0. Joo, versio 1.0. Eli nyt jos mä otan täältä jonkun skriptin, niin mulla käytännössä nyt sitten mä vaan browsaan PowerShell-skriptin. Ja sitten minulla on kaksi liikkuvaa osaa. Eli halutaanko ajaa tämä skripti niin kuin käyttäjän oikeuksilla ja sitten pakotetaanko, että se on digitaalisesti allekirjoitettu vai ei. Ja sitten tänne skripti, niin kun sitten mennään takaisinpäin, niin mä käytännössä näen sitten niin kuin device-statuksella, että mihin tämä, oliko mulla edes assignmenttia laitettu tälle, ei ole. Eli silloin mä voin tehdä assignmentin tälle ja laittaa se jakeluun. Mutta se, mikä tässä nyt on tärkeintä, että meillä on siis se mahdollisuus nyt ajaa niitä PowerShell-skriptejä, koska se PowerShellin avulla kaikki oikeastaan sellaiset, mitkä meillä on puuttuneet ne ominaisuudet, niin jos on riittävää nörttisankaruutta, niin me voidaan PowerShellillä sitten niin kuin kiertää. Kenen mielestä tämä maailman kovin juttu? Tämä on niin kuin ihan... Tämä on siis ollut yksi suurin haaste siinä. Nyt me palataan yleensä siihen... Ehkä asetuksiin, mutta myöskin sovellusjakeluun. Eli nyt sitten se, mikä tähän tulee, niin nyt näiden PowerShell-skriptien ajamista varten ajetaan automaattisesti MSI-exe nyt noihin klientteihin, jolla nyt sitten sen avulla suoritetaan nyt sitten ne PowerShellit.
Eli nyt kun se muuten se MDM on niin, että se ei vaadi käyttöjärjestelmään mitään lisää, niin nyt tämä vaati nyt sitten tämmöisen klientin. Mutta se menee automatic. Se menee automatic. Ja nyt sitten tähän toivottavasti vielä tulee sitten myöhemmin, niin parannetaan sen toiminnallisuutta, mitä se pystyy tekemään. Ja hei, me saatiin logia. Meillä on oma logi, mitä tämä sitten pystyy näyttämään. Ja tästä me nyt sitten päästään tähän niin kuin ohjelmistojakeluun. Ja nyt tähän ohjelmistojakelussa niin niitä vaihtoehtoja, mitä me voidaan nyt sitten suoraan asentaa täällä Intunen kautta, niin meillä on Office 365 Pro Plussa. Eli sekin oli nyt näitä uusia MDM-rajapinnan kautta tulevia mahdollisuuksia, että me voidaan se laittaa. Sitten meillä on web-appi, mikä käytännössä nyt sitten on vaan toi urli johonkin. Ja sitten meillä on Line of Business-appi. Ja sitten meillä tietenkin on mahdollista Windows Store-appi tai tuohon Line of Business-appiin, niin me voidaan ottaa sitten APPX. Eli jos me meidän kaikki sovellukset sitten muunnetaan siitä nykyisestä muodosta APPX:ksi, jota me esimerkiksi Desktop Bridgellä voidaan tehdä, niin silloin taas ongelma on laitettu. Mutta se kaikki nämä muut vaatii niin kuin jotain säätämistä. Otapano vielä, mene tuohon edelliseen. Mutta tosiaan toi MSI, yhden tiedoston MSI. Meillä on se perinteinen softajakelu, se pitää olla yksi MSI-tiedosto, jossa ei ole mitään lisätiedostoa. Nyt minua pakko puffaa, kun Mikko täällä miettii, mitä kertoo seuraavassa dekissä, niin miten tehdään MSI? Ilmaisilla työkaluilla, Wix Toolsetti, tympää Wikistä löytyy ohjeet. Sä voit nyt, Mikko, se on Turun yliopisto, eli Mikko on meidän seuraava setin vetää, kertoo softajakelusta. Me nyt katsotaan, se on hyvä. Sieltä löytyy ohjeet, miten teette MSI-paketteja ilmaisilla työkaluilla. Se on pikkasen haastavaa, mutta siellä on ohjeet. Sen pystyy tekemään, se on mahdollista. Muista Mikko mainita, näyttäisi. Mikko meni 2 vuotta opettamiseen. Niin. Mä sain 2 viikossa, mutta hakkasin päätä seinään vähän lujempaan. Mutta siellä on, Mikko kertoo niistä. Ja nyt sitten tavallaan se, mitä meillä ohjelmistojakeluvaihtoehtoja on, niin ne, mitkä nyt siellä on, niin meillä on vapaaehtoinen ja pakotettu. Ja nyt sitten, jos näitä niin kun lähtee tekemään, niin tämä ei ole hirveän monipuolinen. Nyt jos mä paan sen niin kuin pakotettuna, niin silloin se pakotettu tarkoittaa, että mahdollisimman pian. Minulla ei ole siinä ajastusvaihtoehtoa, että asenna se sitten niin kuin vaikkapa 3 tunnin kuluttua, vaan se tulee niin kuin sillä hetkellä. Ja nämä on kaikki nyt sitten niitä asioita, mitkä on tässä niin kuin Intunen softajakelussa, on niitä rajoitteita. Jolloin tavallaan se niin kuin co-management-mahdollisuus, että sulla niin kuin jotain toimintoja tapahtuisi Config Managerin kautta, voi olla sitten joissakin tilanteissa hyvinkin mielenkiintoinen. Mutta story-upseista toi, että ne tulee heti on ok, koska ne oikeasti tulee nopeasti koneelle. Ne voi olla jotkut isoja, mutta se on niin kuin se Store Universal-lapsiasennus on niin kuin semmoinen simppelimpi toimenpide kuin perinteinen ohjelmistojakelu. Mutta aika nopeasti ne sieltä kyllä valuu. Se on myöskin hyvä. No tämä me käytiin läpi, tämä liitto. Ja nyt sitten se, mikä meillä oli tämä Office 365 asennus tämän Intunen kautta, niin se on aika simppeli. Me valkataan nyt AppType, eli Office 365 Pro Plussa, ja sitten me lähdetään ruksimaan, että mitä sovelluksia me halutaan ottaa siihen mukaan. Nyt tuossa kun menisi hissillä alaspäin, niin siellä on sitten, että oliko toi projekti ja visio siinä mukana. Ja sen jälkeen me annetaan sille tietoja, eli mikä on nyt sitten se meidän nimi ja sitten Publisheri ja muuta vastaavaa. Nämä on niin kuin, osa sieltä on niin kuin valmiiksi täytetty, kohtuu simppeli. Ja sitten se, mitä me nyt valkataan, että onko se nyt 3264-bittinen, mikä on se meidän kanava, mitä me käytetään nyt sitten sen Office 365 Pro Plusan kautta. Ja hyväksytään varmaan lisenssiehdot ja sitten kielivalinnat. Valkataan nyt sitten ne kielet. Eli jos te olette nyt tehnyt näitä niin kuin Office 365 Pro Plusan config-faileja, niin tässä on ne yleisimmät määritykset.
Ja siinä kestää hetken asentua, mutta nyt kun me mietitään, meillä oli se autopilottikone, me saatiin konfikseja ja muuta, niin me saadaan myös Office tulee koneelle valmiiksi. Office on yleensä se, mikä sinne koneelle halutaan kuitenkin. Eli nyt mulla tässä sitten on niin kuin kone, johon mulla nyt kun on mennyt tämä Office 365 Pro Plussa nyt sitten tämän Intunen kautta. Ja nyt sitten tuolla näkyy myös sitten, että mulla on tämä Intunen Management Extensions, joka on sinne automaattisesti asentunut. Se, minkä mä huomasin, että tässä vielä tämän 17.09 Intune, onko tämä nyt tämä diagnosointiosa, niin tässä on sellainen bugi. Tämä ei näytä, että sulla se Office 365 on tullut. Se puuttuu tuosta softista, mitkä oli. No, se on nyt niin kuin vielä jossain määrin vaiheessa. Ja nyt sitten tavallaan se ongelma on, että jos meillä nyt oli jotain muuta, niin sitten meillä on näitä, pitää tehdä kikka kolmosia. Ja niitä kikka kolmosia, niin kun tyypillisiä meillä on oikeastaan kolme päätasoa, on ensimmäinen se, että me lähdetään paketoimaan se softa sitten APPX:ksi. Se on yksi. Toinen, että me tehdään sitä yksi MSI, uudelleen paketointi. Ja kolmas on sitten, että me aletaan ajaa sitä Powershellillä. Ja mahdollisesti ekana Powershelliksi ja sitten se Powershelli MSIksi. Mutta nämä on nyt niitä, joita me joudutaan tekemään. Silleen mulla on itse omassa tuotteistuksessa, niin Powershelli ajaa MSI sisältä, koska ei ollut muuta tapaa. Täällä Mikko kertoo noista vähän lisää, mutta esimerkiksi Chocolate on tosi hyvä käydä katsomassa esimerkiksi, miten sitä ohjelmisto-automaattiasennuksia tehdään, mutta itse asiassa pakettimanagerin hallintana, niin jos me voidaan ajaa Powershell komentoa, että asenna softa X, niin konepelli alla siellä tapahtuu asioita, se lataa ne datat ja muut. Sulmikko varmaan oli tästä sitten tarkemmin, mitä se menee. Eli meillä riittää periaatteessa yksinkertaisimmillaan Powershell-komento, asenna softa, ja sitten taustalla se magic happens siinä. Eli tässä sen takia me pitää nyt miettiä, että miten me hyödynnetään näitä kaikkia mahdollisia muitakin, tarvittaisiin kolmannen puolen ominaisuuksia siihen, että me saadaan tehtyä se tarvittava hallinta ja ne sovellukset käyttöön sinne. Eli tämä on niitä asioita, mihin sitten niitä IT-asiantuntijoita tarvitaan. Joo, ei meiltä ihan heti ole duuni loppumassa. No sitten kun päästään tähän Windows as a Service-tarinaan, jossa meillä on ringejä, puhutaan päivitysringeistä ja muusta, niin meillä on Intunessa suoraan oma konfiguraatio sillä, millä me voidaan määritellä, että millä tavalla ne koneet saa päivityksiä. Ja sitten kun meillä on muutama erilainen määrittely, me voidaan kohdentaa niitä erilaisille konejoukoille. Ja tässä me päästään nyt sitten määrittelemään, että mihin brändsiin se kuuluu, milloinhan tämä muuttuu tämä termi tähän, koska sitähän ei ole, se on uusi nimi. Mutta myöskin se, että boottaako se kone, onko meillä aktiivaa, voi se boottaa työpäivän aikana. Ja myöskin se, että mikä meillä on delivery optimization, niin ladataanko me päivityksiä vierekkäisiltä koneelta netistä vai pelkästään vaan Windows Updateista, tai se, että viivästetäänkö me näitä. Nämä on niitä perusjuttuja, mitä me ollaan siellä jouduttu kymppimaailmassa jo miettimään. Tämä on ihan suoraan siinä Intunen konsolissa valmiina. Eli käytännössä me vaan mietitään, minkälaiset konejoukot meillä on, ja sitten niihin konejoukoille, että milloin ne saavat päivittyä. Ja tämähän sikäli kuin Windows 10, niin ne kaksi päivitystä, isoa, mitkä meille tulisi täällä suurin piirtein Automatic, olisi siis tämä Windows 10 ja sitten Office 365 Pro Plus. Niin ne tulee sitten Office 365 päivitykset omalla tavalla. Joo, ja Office 365 ei tarvitse miettiä, koska se päivittyy siellä itsestään. Eli vaihdetaanko me nyt? Vaihdetaan vaan. Kone. Tuosta. Katsotaan, kuin meidän vaihto onnistuu. Vaihtohan onnistuu täydellisesti ja se onnistuu tonnekin päin. No nyt kun me mietitään laitteiden elinkaarta, meillä on asennus, ylläpito, hallinta, sitten oli se uudelleen asennus, joku poisto, niin siinä sen ylläpitovaiheen aikana me joudutaan jotain tekemään ja meitä kiinnostaa tietää, että missä tilanteessa meidän maailma on, eli sitten inventaarioraportit, SCSM-maailmasta hyvinkin tuttua ja siellähän meidän koko maailma perustuu siihen, että meillä on jonkinnäköistä tietoa. No, nyt tässä meidän pilvimaassa nyt tuli se
Softa-asennus oli se yksi haaste. Tämä on semmoinen toinen kohta, jossa meillä nyt on hieman niukemmin. Niin ei ole liialla tiedolla pilattu. Joo, tämä oli Panu hyvin myyty. Nyt kun mä mainitsin, että MDM:stä löytyy tuhansia sivuja dokumentaatiot, nyt tästä ei löydy ihan liikaa informaatiota. Eli katsotaan kohta vähän tarkemmin. Mutta meillä on sitä, ja nyt me päästään siihen, me ollaan tuossa mainittu eri tuotteita, kun mietitään niin kun vaikka pilvihallittu Windows 10, meillä on puhuttu Azure AD:sta, Intune, muuta, niin tässä nyt taas Azure AD:n toiminnallisuutena dynaamiset ryhmät on yksi olennainen asia. Eli me voidaan tehdä dynaamisia ryhmiä käyttäjistä tai koneista sen perusteella, että jos siellä on attribuuteissa jotain arvoja. Katsot, mä näytän kohta, mitä ne on. Ja nyt se me päästään siihen, että ikään kuin inventaariopohjaisia tietoja koneissa, jossa on joku asia jollain tavalla, niin siitä tulee sama dynaaminen ryhmä. No haaste on se, että meillä ei vielä ole niitä attribuutteja. Eikö vaan ollut näin, että tuoteryhmä kyllä koko ajan ottaa vastaan palautetta siitä, että mitä me saadaan siihen. Me voidaan laajentaa AD-skemaa, Azure AD-skemaa. Mä oon tehnyt semmoisiakin protouluja, mutta siinä on sitten omia taikatemppuja ja PowerShellia siellä konepeliä, jolla sitten tehdään kaiken näköisiä juttuja. Mutta teknisesti me voidaan tehdä sitä nörttisankaruutta kyllä hyvinkin helposti. Tai en tiedä, helposti se on aina vähän se, että miten haluaa. Mutta se tieto, mitä me nyt koneista nähdään, jos me mennään Intuneen ja katsotaan devices, löydettäisikö me täältä joku kone. Onkohan meillä tässä? Tässä meillä on tuolta noin Seymour. Ota. Sä olit hardware, niin ota se hardware-täppä vielä. Niin. Se ei vasemmalta. Se ei täyttää. Tämä on vielä tämmöinen kone, että tässä ei ole hirveästi tullut, mutta nähdään me nyt tästä device model ja siellä on Windows käyttis. Ja nyt tämä on semmoinen kone, joka ei hetkeä ollut. Nyt Panu kattisin, nyt Paavola, get grip on it. Ei se mitään, meillä on muita tapoja. Tämä oli itse asiassa ihan hyvä, koska nyt jos me mietitään, millä tavalla muuten me saadaan koneesta katsottua tietoa, niin meillä on olemassa Intunen data warehouse, jolloin me saadaan dumpattua Intunesta data ulos. Ja tämä näyttää nyt taas Power BI:ssä sitä dataa hyvinkin paljon. Itse asiassa kyllä noista koneista löytyy tuosta käyttöliittymän kauttakin tietoa, kun valitaan vaan fiksuja koneita. Mutta jos mä avaan Power BI:hin täältä dumpin, tämä on suunnilleen dumpannut kaiken, mitä siellä Intunessa on Power BI:hin. Tästä mä näen. Tässä nyt on koneista tietoa. Mulla nyt on siellä jotain 10 konetta. Vähän pienellä, mutta siis mikä malli, koneen nimi, kuka käyttäjä, jos on aktivoitu, mikä koneen malli. Me päästään täällä itse asiassa serial numberiin. Paljon meillä on vapaata levytilaa, batteripresent ja nähdään taas toi IMEI pois tuolta. No sitten ne vähän olikin siinä. Se oli aika kattava lista. Ja tämäkin on mun mielestä hyvä tämä batteriprosentti 255. Niin. Mä en tiedä mihin se viittaa, mutta No joo, nyt jos me mietitään tämä sama asia toisinpäin. Eli mä mainitsin dynaamiset ryhmät. Jos me käydään mennään tuonne directoriin, tai päästä Intuneenkin kautta, mennään ryhmiin, all groups, luodaan uusi, dyndev, testi, tech talks, luon uuden Azure AD-ryhmän, Azure AD-toiminnallisuus, membership-tyyppi, dynamic device, dynamic user assigned on se, että se on staattinen, me voidaan käydä aluksi katsoa userin puolelta, mitä asetuksia täällä on, ja alasveto valikosta nyt näkyy. Nämähän on niitä perinteisiä, mitä me ollaan Extensin puolelta nähty. Ja mulla on täällä itse asiassa hauskasti näkyy, mä oon laajentanut myös mun Azure AD-skeman. Mutta sitten jos me mennään katsomaan ihan konepuolen vastaavia, nyt pitää tehdä näin hetkeksi. Konepuolen vastaava device ID. Nyt kun me katsotaan, mitä täällä on näitä. Nämä on niitä attribuutteja, mitä siinä itse asiassa äsken olisi näkynyt. Tämän perusteella me voidaan tehdä dynaamisia ryhmiä. Nyt ihan hirveästi näitä ei ole.
Mulla on täällä jotain laajennettuja omia, mutta tämä on se, mihin me tarvitaan lisäinformit. Tarvitaan nyt sitä, että Intune kerää laitteesta informaatiota, tallentaa sitä Azure AD:hen, jotta me voidaan tehdä Azure AD:n dynaamisia ryhmiä jonkun attribuutin arvon perusteella, jotta me voidaan siihen dynaamiseen ryhmään kohdentaa sovellusasetuksia, asennuksia, konfiguraatiota, PowerShellia, mitä ikinä se onkaan, mitä me yleensä tehdään, kohdennetaan konejoukkoon jotain. Tämä on se kohta, missä me jäädään pikkasen tai ehkä aika paljonkin vajaaksi. Mutta tämä toimintona taas, nyt kun me huomataan, niin tämä dynaamiset ryhmät, tätä voidaan käyttää lisenssien hallintaan. Me tehdään joku ryhmä, jolla on jotain attribuutteja, annetaan siitä, sen perusteella lisenssejä. Eli me vähän laajennetaan sitä, mitä me tehdään, niin sinne ikään kuin AD:n puolelle. Kyllä me työasemahallinnassakin joudutaan miettimään Active Directory-puolen. Toinen, mikä tässä nyt on sitten se tapa, millä pystytään tämän dynaamisen ryhmän rajoitteita kiertämään, on se, että me aletaan käyttämään sitten ohjelmista rajapintaa, käytetään graafin kautta, lähdetään etsiä niitä laitteita ja sitten liitetään niitä ryhmiin. Joo, katsotaan se graafi kohta. Mietitään niin kuin, ei ehkä suoraan raportointia tai inventaarioa, mutta tavallaan kuitenkin niin Windows Analytics-palvelut tuottaa sitä informaatiota, mitä me tarvitaan. Alun perin se lähti upgrade readiness, eli onko meidän 708 koneet valmiita 10-migraatioon. Siellä on edelleenkin voi saada hyvää informaatiota niistä koneista. Sen jälkeen sen tuli update compliance, eli onko ne meidän 10-koneet nyt compliantteja updateen osalta, siis mikä käyttisversio siellä on, onko siellä viimeiset patchit. Ja nyt viimeisimpänä tuli device health. Pyrkimys on, niin kuin meidän se alku intro kalvois proactive. Pyrkimys on tunnistaa ongelmatilanteita ennen kuin sitten tulee ongelma käyttäjälle. Ja device healthin puolelta nähdään sitten, että onko siellä ollut blue screen, ja nyt sattuu tapahtua silloin, että jotain driveri hajonnut tai muuta. Nämä on suhteellisen uusia nämä palvelut, mutta ne kehittyy koko ajan. Et nyt on ollut se kysymys, mä kysyin tuoteryhmiltä, että mikä on tämän rooli siihen inventaarioon, ja sitten mä oon oikein saanut semmoista selkeää vastausta. Mutta tämä esimerkiksi on yksi niistä palveluista, joita te voisitte haluta käyttää teidän nykyympäristössäkin, riippumatta, että ollaanko me on-prem tai pilvimaailma. Ja tämä nyt vaati sitten, että teillä on tämä Operation Management Suite tenantti luotuna. Aika pitkälle nämä menee niin kuin ihan free-accountilla, pystyy hoitamaan, mutta sitten jos sitä tietoa tulee lisää, niin silloin mahdollisesti ehkä tarvitsee sitten paid accountin, mutta tämä on nyt vähän semmoinen, että tällä hetkellä niin kuin tämä pilvihallinta on tämmöinen tiettyä sillisalattia. Täällä on niin kuin useampia eri portaaleja, joissa sä näet jotain asioita. Ja silloin sä niin kuin pompit nyt sitten yhdestä portaalista toiseen portaaliin tekemään seuraava asia. Mutta ei se, kyllä kun näitä hetken tekee, niin tämä on ihan selvä, mutta aluksi voi olla vähän silleen, että hetkinen, missä me nyt mennään. Mutta tämä on ehdottomasti semmoinen, mihin kannattaa tutustua, ja täältä voi löytyä tosi arvokasta informaatiota. No joo, sitten kun me mietittiin, että mitä informaatiot meillä on, Panu mainitsi vähän rajapinnat, niin totta kai me halutaan tehdä automaatiota ja muuta. Meillä on PowerShell, on aina se kova juttu, mutta ylipäänsä automaation rajapintaan. Se, mikä Intunen näkökulmasta oli todella iso muutos, oli siinä kohtaa, kun Intunen vanha portaali lopetettiin, se siirtyi Azure-portaaliin. Ei ole lopetettu, vaan niin sanotaan Windows 10 maailmassa, niin sitä vanhaa portaalia ei ehkä enää hirveästi käytettäisiin, vaan ne toiminnot ovat tulleet myös uuteen portaaliin. Hyvä. Älkää menkö vanhaa portaalia sen vaan sotkee, koska sitten meillä on jo 700 portaalia. No sen myötä, kun me päästiin Azure-portaaliin, niin meillä tuli sitten rajapinnat. Ja Graph API on se rajapinta, jolloin me päästään Azureen kiinni. Ja se, mitä se konkreettisesti nyt sitten voi tarkoittaa, niin meillä on olemassa tämmöinen Graph Explorer. Ihan web-selaimella kirjaudutaan sisään. Ekan kerran, kun me ette voi olla, että teidän pitää laittaa vähän modify permissions, vähän antaa teille oikeuksia. Ja sen jälkeen me voidaan sitten täällä tehdä jotain ajoja. Valitaan täältä beta-rajapinnat käyttöön. Valitaan se, mitä me halutaan ajaa ja run query. Ja sitten me saadaan tänne alas hienoa JSONia. Täällä esimerkiksi mulla on nyt summary siitä, että mitä mun tenantissa on paljon, on koneita ja muuta. No tämähän nyt ei kuulosta kauhean automaatiolta, mutta tämä on nyt se kohta, missä me voidaan käsin käydä katsomassa, että hei, minkälaiset informaatiot siellä on. Me voidaan hakea tietoa, me voidaan asettaa, me voidaan poistaa koneita, me voidaan
määritellä jotain asetuksia. Sen jälkeen, mitä me oikeassa maailmassa varmaan haluttaisiin tehdä, niin sitten me tehdään pause, eli meillä oli tuossa linkki valmiisiin skripteihin, jolla tehdään asioita. Siellä oli mielenkiintoinen, tehdään, haetaan joku yksi arvo, se pause-skriptin pituus on 600 riviä, koska siellä on 590 riviä, kaikki autentikonit ja muut tehty valmiiksi. Tässä niin kuin pari asiaa, mitä tuosta kannattaa niin kuin huomioida. Igniteissa oli hyvä esitys niin kuin Intune automaattigrafin avulla. Siellä oli esimerkiksi kaveri tehnyt esimerkki, joka automatisoi Tenantin luonnin. Eli siis tekee kaikki määrittelyt uuteen Intune-ympäristöön, tekee niin kuin vakkaripoliisit ja muut vastaavat. Täällä oli ehkä yleisöstä muutamia IT-palvelutarjoajia ja edustajia. Eikö sellainen ole aika näppärä, kun tulee uusi asiakas, niin sulla on joku skripti, jonka sä rösäytät ja niille tulee tietyt perusasetukset suoraan valmiiksi. Ja itse mä oon miettinyt esimerkiksi PowerShellin Outgrid View, maailman paras graafinen käyttöliittymä. Se on toinen niin kuin dokumentointiin tai export-import-tyyppisiin juttuihin loistava. Ja sitten se, että jos te olette selaimessa ja menette Intune-portaaliin ja painatte F12, niin siellä te näette niin kuin oikeasti ne graafikutsut, mitä se Intune-konsoli käyttää. Ja tämä tukee myöskin filttereitä. Voidaan hakea nimellä, voidaan. Get nyt on vielä turvallinen. Deleten kanssa vissiin pitää olla vähän varovainen, vekseen on ollut panu niin. Siinä voi olla jotain tämmöisiä kuin postin kanssa me voidaan määritellä. Nyt tässä me päästään siihen, että me tehdään asetuksia sekä tarvittaisiin käyttäjiin, käyttäjäryhmiin, voidaan skemaa vaihtaa, mennä sinne Intunen puolelle. Täällä on tosi hyvä dokumentaatio, jos käy katsomassa, niin se löytyy. Ja sitten, jos te oikein innolla lähette tähän, niin mä nyt mainitsen tässä kohtaa, että meillä on olemassa toinen rajapinta samaan asiaan. Toi Graph API on vielä beta, eli siinä ei ihan kaikki rajapinnat toimi. Ja sitten meillä on olemassa 1.6-versio rajapinta tällä hetkellä. Tämä on vanha käyttöliittymä. Tämä on nyt vaan niille supernörteille, jotka alkaa tosissaan tekemään. Niin ja vielä olla, sellainen että varoituksen sana, että koska se on beta, niin jos te teette jotain niin kuin oikeasti skriptiä nyt tuolla käyttäen tuota Graph APIa, niin tämä on todennäköisesti joudutte ehkä muokkaamaan niitä myöhemmin. Mutta kaikki Intuneen liittyvät asiat ovat tällä hetkellä sen betan alla. Jos et sä valkkaa sitä betaa, sä et oikeastaan Intuneen tee mitään. Ja täällä on nyt se, mitä me katsottiin äsken niitä attribuutteja, niin täällä me nähdään suoraan nyt, mitä siellä Azure AD:n kannassa on ne attribuutit, minkälaisia arvoja siellä on. Me nähtiin niitä siitä käyttöliittymästä, mutta yhtä lailla me voidaan hyödyntää tätä. Nyt taas oli uudenlainen erilainen työkalu, jota me tässä ylläpitomaailmassa joudutaan ja halutaan todennäköisesti käyttää. Tuossa on linkki, löytyy Intune sample-skriptejä ja muuta, niin tämän avulla pääsee vähän nopeammin liikkeelle. No, mites me päästiin meidän tarinassa? Kauheasti asiaa. Tämä on just se haaste, niin kuin Panu sanoi. Meillä on monia portaaleita. Meillä on web-portaaleita, tulee heti 4. Joten aluksi menee vähän ihmettelmistä. Tämä voi vaikuttaa sillisalaatilta ja muulta, mutta se on selkeä. Mutta se, mikä siellä on taustalla ne ajatukset, jos me mietitään, miksi tämä on hyvä ja mikä tässä on voittoisaa, niin se, että me päästään tekemään ympäristö ilman infraa, ilman paikallista infraa, ilman palvelimia. Työasemille riittää, että niillä on internetyhteys, ei tarvitse dedikoituja lähiverkkoja, ei tarvita VPN-yhteyksiä ja muita. Se meidän vaadittava paikalla on-premise-infran vaatimukset pienenee. Toki meidän pitää olla hyvä nettiyhteys, mutta ei tarvitse rakentaa niin paljon niitä asioita. Se, että me päästään liikkeelle vartissa, jo meidän ei tarvitse ylläpitää sitä taustainfraa. Monia hyviä asioita. Ja nämä pitää muistaa, että nämä pätee myös sit siinä tapauksessa, jos me tehdään se co-managementti, otetaan se nykyisen rinnalle. Se on tosi tärkeä siitä, että jos meillä on nyt tosi iso juttu, että me tehtäisiin tämmöinen iso yliheitto kerralla. Se ei varmaan onnistu tämmöisessä olemassa olevassa isossa ympäristössä, mutta me voidaan tuoda siihen rinnalle. Niin silloin ne ei saa olla liian isoja ne rinnalla olevat kulut. Ja jos me mennään nyt sitten PK-sektorin puolelle, niin siellä esimerkiksi on ympäristö, jossa ei ole mitään hallintaa. Yhtäkkiä me saadaan koneet Azure AD:hen. Nyt pitää muistaa, että tässä tarinassa on myös monia näkökulmia niin kuin meidän kuulijan kannalta. Meillä on palveluntarjoajia, meillä on IT-ylläpitäjiä, meillä on ihmisiä, jotka auttaa muita yrityksiä, ihmisiä, jotka tekee omassa yrityksessä näitä asioita. Näissä aina löytyy, voi olla, että 1 tai 2, jotka on tosi tärkeitä, mutta se tässä pilvitarinassa on, että tässä pitää miettiä monelta eri näkökulmalta. Tämä ei ole vain yksi laput silmillä tarina. Tässä on monta näkökulmaa, miten mennään eteenpäin. Koulupuolella on sitten vielä oma juttu, missä ollaan saatu jo
huomattavia hyötyjä. Siis mun Joramiitti on tuotteistanut asennustikun, jolla me tehdään pilviasennuksia ja muita, niin mun käsistä on jo asennettu tuhansia koneita Suomessa. Pilvihallintaan, Azure AD:hen, Intuneen. Mutta tässä käytännössä kuitenkin tapahtuu se, että tätä niin kuin Microsoft vie hirveällä vauhdilla eteenpäin. Tämä muuttuu paljon ja sitten tämä on monille asiakkaille joihinkin tilanteeseen hyvin hyödyllistä, että tämä niin kuin väistämättä tulee, että se aikataulukysymys on toinen. Ja käyttäjän kannalta, niin käyttäjähän kiinnostaa vain, että hommat toimii. Ja pilvipalveluissa, niin kyllähän Microsoft ja muutkin ne toimittajat on osoittanut, että kyllä niissäkin voidaan tehdä bukeja. Ja kyllä sielläkin niin kuin niitä ongelmia on, mutta niin kuin pääsääntöisesti niin nämä on niin kuin helppo käyttäjänkin kannalta ottaa käyttöön. Käyttäjät saa ne palvelut, silloin oikeastaan se yksi tunnus, mitä käyttää, sillä samalla tunnuksella pääsee kaikkiin palveluihin. Officen aktivointi menee, se ei kysy mitään, kaikki niin, vaan se on vaan niin kuin, muista se sun oma Azure AD-tunnus ja siihen se salasana ja mahdollisesti jotain muuta. Ja sitten mahdollistetaan itse palvelu, meillä on softaportaalit muut. On niitä ollut on-premissakin käytetty enemmän tai vähemmän, mutta myös tämä voi mahdollistaa se, että se voi, käyttäjille voi tulla semmoinen fiilis, että hei, että he saa olla mukana tässä asiassa. Mutta tosiaan vauhti on luja ja kuten mainitsin aikaisemmin, niin tämä malli pakottaa meidät haluamaan aina uusin Windows-versioon. No, se pakottaa vähän huono sana, koska kyllä me oikeasti halutaan, mutta siellä tulee niin paljon uusia ominaisuuksia. Vielä Microsoftilla on niin kuin vielä vähän välimatkaa kurottavana sen vanhan on-premikuran suhteen, koska siellä on, no ei voi sanoa kuraa, siellä on paljon asioita, mitä me halutaan tehdä. Ja nyt se on niin kuin ollut se ajojahti sitä vanhaa maailmaa, mutta sitten myöskin halutaan se uuteen maailmaan uudenlaisia asioita mahdollistaa, joita me joudutaan sitten miettimään on-premimaailmassa myöskin niitä konfiguraatioita ja niinku, hallintoja. Huomataan, niinku, että tässä on vielä niinku liikkuva maali. Tämä muuttuu koko ajan. Nämä niinku palvelut, mikä jotain tulee autopilottia, joka mahdollistaa sitä käyttöjärjestelmän asennuksesta vähentämistä, niin se tulee elämään hyvinkin paljon. Sitten meillä tulee ne hallintamahdollisuudet tulee elämään paljon. Windows 10 päivittyy koko ajan. Et nyt tässä käytännössä niin kuin vaaditaan nyt sitten sitä jatkuvaa opiskelua ihan oikeasti. Lisäksi tässä niin kuin on niitä versioita 1.0 ja siellä sitten voi olla niitä bukeja. Tässä on jotain niin kuin pioneerihenkeä, mitä niin kuin tarvitaan. Eli jos ei löydykään sinne suoraan käyttöliittymästä joku asetus, jonka haluat, niin sitten lähdet kaivamaan sitä dokumentaatiota, ota sieltä omaa uria ja lähdet niitä säätämään. Siellä on sitä niin kuin nörttikamaa vielä aika paljon, mitä joutuu tekemään. Mutta silti, huolimatta siitä, niin tätä on Suomessakin tosiaan mullakin asiakkaassa tehty tuhansia koneisia. Kyllä tämä on valmis setti siinä mielessä, että nyt pitää aina miettiä, mikä on se meidän lähtötilanne muut, niin se, että Panun maalailut siitä, että maailma ei ole valmis muuta, niin itse asiassa monelle asiakkaalle, moneen käyttötarkoitukseen tämä on täysin valmis. Täysin riittävä, täysin valmis. Siellä on ihan just kaikki ne, mitä tarvii olla ja halutaan olla. Eli siinä mielessä nyt pitää aina miettiä, että kun meillä, tämä on vähän sama kuin Biodi tai muu VDI-virtualisointi, että jokaisella ihmisellä on oma maailmankatsomus siihen asiaan. Tässä pilvihallinnassa jokaisella voi olla omat speksit, että mitä on, mitä mä vaadin. Niin. Että tämä ei ole kuitenkaan, ei ole kaikki kaikille. Mutta niin. Tämä on joillekin todennäköisesti hyvinkin se paras vaihtoehto. Ja se co-management oli hyvä niin. Lisä paikkaamaan ja. Sitä bridge niin kuin on-premin. Eli käytännössä vaan niin kuin kysymys kuuluu, että niin kuin, mille osalle asiakkaita, missä tilanteessa tämä on se paras vaihtoehto. Ja se tulee vaihtumaan sitten niin kuin ajan myötä myös. Mutta nyt tässä voi miettiä, käykö tässä niin kuin kävi sähköpostille. Asennukset hävii muut, koneet vaan tulee. Ja sen jälkeen me vaan klikkaillaan, hallitaan asetuksia. Voi olla, että käy se, että kuinka monta vuotta siihen menee, mutta ylipäänsä tässä tarinassa kannattaa ja pitää olla mukana, vaikka te nyt tekisitte vain on-premistavaraa. Myöskin ihan siltä osalta, että osa näistä palveluista, komponenteista on semmoisia, mitä te haluatte hyödyntää myös on-premismaailmassa. Mutta tämä voi olla semmoinen juttu, että jos ei pysy ajantasalla hermoilla tästä asiasta, niin joko teidän osaaminen vuosien päästä ei ole sitä, mitä asiakkaat haluaa, tai sitten voi olla niin, että te ette välttämättä pysty tarjoamaan teidän asiakkaalle, se voi olla sisäinen tai ulkoinen asiakas, jotain semmoista, mikä toisi heille uutta lisäarvoa. Oli se uudet käyttäjäryhmät tai muu. Teidän pitää olla silloin se sankari sanoa, että hei, meillä on täällä tämmöinen toinen vaihtoehto, mikä ei maksa juuri mitään, mutta me saadaan heti nopeasti ajettua joku organisaatio ylös sinne. Se on 5 päivää up and running, kun aikaisemmin olisi mennyt siihen kuukausiin. Teidän pitää tiedostaa kaikki nämä mahdollisuudet.
Ainakin näin mä ajattelen itse asiantuntijana. Olisiko se siinä? Joo, meillä on ehkä pari minuuttia muutamalle kysymykselle, että Mikko oli jatkamassa tässä. Eli kaikki kysymykset on Mikolta vaan pois tässä tauosta. Että... Kiitoksia. Kiitoksia. Toivottavasti saitte semmoisen informaatiopläjäyksen tähän. Muistakaa puhujapalaute. Puhujapalaute on aina hyvää, varsinkin jos on myöskin kirjallista palautetta. Kaikki luetaan ja aina mietitään, mitä voidaan mahdollisesti kehittää.